Hei Mikko, miten ruokavalio on sujunut? Hei, en ole onnistunut noudattamaan sitä kovin hyvin. Voinko kysyä, mikä siinä on ollut vaikeaa? Työpäiväni ovat pitkiä, unohdan usein syödä lounaan. Onko sinulla mahdollisuus ottaa eväitä mukaan töihin? Voin, mutta en jaksa tehdä ruokia etukäteen. Voimme miettiä helpompia vaihtoehtoja sinulle. Se kuulostaa hyvältä. Tarvitsen jotain nopeaa. Oletko kokeillut esimerkiksi valmiita salaattirasioita? Olen syönyt joskus, mutta ne eivät riitä minulle. Voitko lisätä esimerkiksi kananmunan tai pähkinöitä? Kananmuna on hyvä idea, sitä voisin kokeilla. Hienoa. Syötkö aamiaista ennen töihin lähtöä? Joskus en ehdi syödä aamulla ollenkaan. Yritä syödä vaikka banaani tai jogurtti nopeasti. Jogurtti on helppo ratkaisu aamuisin. Loistavaa. Entä iltaruoka? Syötkö kotona vai ulkona? Syön yleensä kotona, mutta joskus haen pizzaa. Voisimme miettiä terveellisempiä vaihtoehtoja illalle. Pidän uunilohesta ja keitetystä perunasta. Se on mainio ateria. Kalassa on hyviä rasvoja. Voinko syödä leipää iltaisin vai onko se huono idea? Leipä sopii hyvin, mutta valitse täysjyväleipää. Onko ok laittaa leivälle voita tai juustoa? Kyllä, kunhan määrät pysyvät kohtuullisina. Yritän olla tarkempi annoskokojen kanssa. Se auttaa varmasti. Juotko tarpeeksi vettä päivän aikana? Usein unohdan juoda. Miten sitä voisi muistaa? Pidä vesipullo pöydälläsi työn aikana. Hyvä idea. Kiitos vinkkeistä, yritän nyt uudestaan. Tsemppiä Mikko, soita minulle, jos tarvitset apua. Kiitos paljon, Sanna. Tämä keskustelu auttoi minua. Onpa mukavaa istua tässä puistossa, Matti. Todella on. Merja, oletko harrastanut jotakin nuorempana? Kyllä, pelasin aiemmin paljon koripalloa. Mutta lopetin, kun aloitin työni Helsingissä. Ymmärrän, minä lopetin jalkapallon, kun muutimme Turkuun. Uusi koulu ja uudet kaverit veivät ajan. Niin käy monelle. Kaipaatko jalkapalloa joskus? Kyllä, varsinkin kesäisin, kun kentät ovat vihreät. Koripalloa tulee ikävä, kun näen peliä televisiosta. Oletko kokeillut muita harrastuksia sen jälkeen? Kävin pari kertaa joogassa, mutta se oli liian rauhallista. Pidän enemmän liikunnasta ja joukkuepeleistä. Hauska kuulla. Itse aloin valokuvata luontoa viime vuonna. Se on erilaista, mutta rentouttavaa. Valokuvaus kuulostaa kivalta puistossa. Otatko usein kuvia täällä? Joskus kyllä. Keväällä on paljon lintuja ja kukkia. Voisitko näyttää minulle joitain kuviasi joskus? Totta kai. Kuvia löytyy kännykästä. Ehkä voisin alkaa pyöräillä enemmän. Sitä tein lapsena usein. Pyöräily on mainio harrastus. Itsekin tykkäsin nuorena siitä. Miksi lopetit pyöräilyn? Rikkoutunut polkupyörä jäi korjaamatta. Sen jälkeen en enää innostunut uudestaan. Olisi hauskaa aloittaa joku harrastus yhdessä. Se voisi olla mukavaa. Ehkä kävelyretket puistossa. Kyllä, näin pysyy liikkeessä ja voi jutella samalla. Lapsena myös piirsin paljon. En ole piirtänyt vuosiin. Taide on rauhoittavaa. Joskus maalasin vesiväreillä. Olisi mukavaa järjestää piirustushetki ulkona. Todellakin. Otetaan mukaan paperia ja kyniä ensi kerralla. Hyvä idea. Täällä luonnossa saa paljon inspiraatiota.
On. Ehkä vanhat harrastukset löytävät tiensä takaisin. Kyllä, koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa uudelleen. Hei tohtori, olen ollut väsynyt monta viikkoa. Hei, voitko kertoa, miksi tunnet itsesi väsyneeksi? En ole nukkunut hyvin, en saa unta yöllä. Ymmärrän. Kuinka monta tuntia nukut yössä? Noin 4 tai 5 tuntia vain, joskus vähemmän. Se on todella vähän. Milloin univaikeudet alkoivat? Varmaan 3 viikkoa sitten, en tarkalleen tiedä. Onko elämässäsi ollut paljon stressiä? Työpaikalla on kiire ja ajattelen paljon asioita. Onko sinulla myös huolia perheestä tai ystävistä? Ei erityisesti, töitä vain, paljon tekemistä nyt. Heräätkö usein keskellä yötä vai etkö vain saa unta? Molempia tapahtuu, usein herään kello 3. Sitten en enää saa nukutuksi. Käytätkö puhelinta tai tietokonetta ennen nukkumaan menoa? Kyllä, luen uutisia puhelimesta sängyssä. Se voi vaikeuttaa nukahtamista. Kannattaa kokeilla lopettaa. Selvä, pitäisikö minun mennä nukkumaan aikaisemmin? Kyllä, säännöllinen rytmi on tärkeä. Yritä mennä nukkumaan ja herätä samaan aikaan joka päivä. Entä kahvi? Juon monta kuppia päivässä. Yritätkö juoda vähemmän kahvia iltapäivällä? En, juon usein vielä 6 illalla. Se voi vaikuttaa uneen. Yritä välttää kahvia iltaisin. Kiitos neuvoista. Voinko tehdä jotain muuta? Kokeile rentoutua ennen nukkumaan menoa. Esimerkiksi lukeminen tai rauhallinen musiikki voi auttaa. Minulla on kirja, voisin kokeilla lukea iltaisin. Hyvä idea. Älä myöskään syö raskasta illallista myöhään. Syön usein myöhään, koitan syödä aiemmin jatkossa. Loistavaa. Jos uni ei parane, tule uudestaan käymään. Kiitos avusta, tohtori. Tunnen jo oloni vähän paremmaksi. Ole hyvä, Marja. Hyvää päivänjatkoa ja parempia unia. Kiitos. Hyvää päivänjatkoa myös sinulle. Voi Marko, sokerin lopettaminen on niin vaikeaa. Tiedän, Anna. Minäkin haluaisin syödä vähemmän pullaa. Aamulla tekee aina mieli makeaa kahvin kanssa. Sama täällä. Sokeri houkuttelee joka päivä. Yritin ostaa tänään kaupassa vain terveellistä. Ja ostinko suklaata? Kyllä ostin. Minäkin ostin vähän keksejä, vaikka en halunnut. Se tulee jotenkin automaattisesti. Pidätkö enemmän karkista vai leivonnaisista? Pidän molemmista, mutta erityisesti kakuista. Minä rakastan pullaa ja jäätelöä. Jäätelö on kesällä ihan parasta. Mutta nyt on kevät ja haluaisin aloittaa uuden tavan. Voisimmeko yrittää yhdessä? Se voisi olla hyvä. Yhdessä on helpompaa. Tarvitsemme ehkä hyviä välipaloja kaappiin. Ostin tänään omenoita ja pähkinöitä. Hyvä. Hedelmä tekee hyvää, mutta ei liikaa banaania. Oletko kokeillut kreikkalaista jogurttia? Joo, tykkään siitä hunajalla, vaikka sekin on makeaa. Hunaja on kyllä parempi kuin valkoinen sokeri. Ehkä voimme leipoa jotain terveellistä yhdessä. Se olisi hauskaa. Voin tuoda ohjeen. Jos tulee heikko hetki, soitan sinulle. Tee niin. Meidän pitää tukea toisiamme. Tänään en syö enää yhtään karkkia. Se on minun lupaukseni. Hieno juttu. Minäkin lupaan olla ilman makeaa tänään. Pidetään tästä tiukasti kiinni. Kyllä, periksi ei anneta. Juodaan nyt teetä ilman sokeria.
hyvä idea. Otan teekupin. Hei, olen Sanna, fysioterapeutti. Miten voin auttaa sinua tänään? Hei Sanna, olen Mika. Minulla on kipua polvessa urheilun jälkeen. Kauanko polvikipu on jatkunut? Varmaan jo 2 kuukautta. Se tulee usein lenkin jälkeen. Juoksetko usein vai harrastatko muuta liikuntaa? Juoksen 3 kertaa viikossa ja joskus pelaan jalkapalloa. Sattuuko polvi erityisesti juostessa vai pelatessa? Enemmän juostessa. Kipu on terävä lenkin jälkeen. Oletko loukannut polvea joskus aiemmin? En muista, että olisin satuttanut polveani erikseen. Onko polvi turvoksissa tai punoittaako se? Ei ole turvoksissa, mutta tuntuu joskus jäykältä aamulla. Hyvä tietää. Venytteletkö ennen ja jälkeen juoksun? Venyttelen joskus, mutta en joka kerta. Voisiko se vaikuttaa? Kyllä, venyttely usein auttaa ehkäisemään kipua. Lämmittely on myös tärkeää ennen harjoitusta. Aloitan yleensä melko nopeasti. Pitäisikö lämmitellä enemmän? Kyllä, lämpimät lihakset kestävät rasitusta paremmin. Voitko näyttää joitain sopivia venytyksiä polvelle? Totta kai, näytän ensin yhden hyvän takareisille. Toinen tärkeä venytys on etureisille. Kokeillaan yhdessä. Kiitos, nämä tuntuvat hyviltä. Voinko tehdä niitä kotona? Kyllä, suosittelen tekemään nämä päivittäin. Onko muuta, mitä voisin tehdä kipuun kotona? Jääpussi polvelle 15 minuuttia auttaa joskus. Auttaako lepo myös? Pitäisikö välttää juoksemista nyt? Lyhyt tauko juoksusta voi auttaa. Kuuntele kehoasi. Voit kokeilla kevyttä kävelyä tai pyöräilyä sen sijaan. Hyvä idea. Voinko palata juoksuun, kun kipu on poissa? Kyllä, aloita varovasti, lisää matkaa vähitellen. Kiitos hyvistä neuvoista, Sanna. Olen huolestunut polvesta. Ymmärrän, kipu voi olla huolestuttavaa. Seuraan tilannetta kanssasi. Olet tervetullut uudelleen. Kiitos paljon avusta. Tunnen oloni jo paremmaksi. Ole hyvä, Mika. Tsemppiä harjoitteluun ja hyvää päivän jatkoa. Kiitos, Sanna. Hyvää päivän jatkoa sinullekin. Mä olen yrittänyt laihtua, mutta se on tosi vaikeeta. Minullakin on sama ongelma. Käyn salilla, mutta paino ei laske. Käytkö kuntosalilla monta kertaa viikossa? Yleensä 3 kertaa, joskus 4. Se kuulostaa hyvältä. Minä kävelen paljon ulkona. Liikut siis melko paljon. Syötkö terveellisesti? Yritän syödä salaatteja ja välttää sokeria. Mutta välillä tekee mieli jäätelöä. Sama täällä. Eilen söin suklaapatukan illalla. En vain voinut vastustaa kiusausta. Painon pudotus on kyllä vaikeaa. Niin on. Olen kokeillut myös kevyitä aterioita. Oletko huomannut mitään muutosta? Vähän, mutta hyvin hitaasti. Minullakin paino tippuu tosi hitaasti. Välillä tuntuu, ettei mikään auta. Mikä motivoi sinua jatkamaan? Haluan voida paremmin ja saada lisää energiaa. Hyvä syy. Minua motivoi terveellisempi elämä. Meidän olisi hyvä tukea toisiamme. Se olisi mukavaa. Voimme jakaa vinkkejä. Voimme kokeilla uusia reseptejä yhdessä. Tykkään kokata kasvisruokia. Entä sinä? Pidän kasvissosekeitosta ja uunijuureksista. Minäkin. Pitäisikö kokeilla valmistaa niitä ensi viikolla? Hyvä idea.
Voimme tehdä yhdessä sunnuntaina. Sopii. Ehkä voidaan myös pitää kävelylenkki sen jälkeen. Se kuulostaa mainiolta. Liikunta tekee hyvää. Totta. Ja kahvihetki lopuksi. Kyllä, ilman pullaa tällä kertaa. Nauretaan yhdessä eikä oteta liian vakavasti. Juuri niin. Yhdessä on helpompi onnistua. Hei, olen Maija. Oletko sinä Marko, fysioterapeutti? Hei Maija, kyllä, olen Marko. Miten voin auttaa? Selkäni tuntuu kipeältä töiden jälkeen. Ymmärrän. Teetkö istumatyötä? Kyllä, istun tietokoneella 8 tuntia päivässä. Se voi aiheuttaa huonoa ryhtiä ja kipuja. Tunnen usein jäykkyyttä hartioissa. Monella on sama ongelma. Näytän sinulle hyvän asennon. Millainen on hyvä istuma-asento? Selkä suorana, hartiat rentoina ja jalat lattialla. Unohdan helposti korjata asentoni päivän aikana. Voit laittaa muistutuksen puhelimeen. Hyvä idea. Pitääkö se olla joka tunti? Riittää, jos muistat venytellä muutaman kerran päivässä. Mitä venytyksiä suosittelet? Hartioiden pyöritys ja selän taivutus ovat hyviä. Voinko tehdä niitä työpisteelläni? Kyllä, ne ovat helppoja ja vievät vain vähän aikaa. Kannattaako pitää taukoja usein? Kyllä, pieni tauko tunnin välein auttaa paljon. Olen kuullut myös seisomatyöstä. Seisomapöytä on hyvä vaihtoehto istumiselle. Ehkä kokeilen sitä joskus. Tarvitaanko apuvälineitä? Ei välttämättä, tärkeintä on vaihdella asentoa. Entä kotona? Miten istun sohvalla oikein? Vältä lysähtämistä. Käytä tyynyä selän tukena. Joskus istun jalat ristissä. Onko se huono? Kannattaa istua jalat suorina lattialla. Aion kiinnittää nyt enemmän huomiota. Hienoa, harjoitus tekee mestarin. Kiitos vinkkeistä, Marko. Ole hyvä Maija, tule uudestaan, jos tarvitset apua. Tulisin mielelläni. Tämä oli hyödyllistä. Mukava kuulla. Hyvää päivänjatkoa sinulle. Onko sinusta harrastukset nykyään kalliita? Niinpä, kyllä monet harrastukset maksavat liikaa. Kävin eilen katsomassa joogakurssin hintoja. Kuukausimaksu oli melkein 100 euroa. Oho, jooga on kallista Helsingissäkin. Itse yritin alkaa soittaa kitaraa. Kitaratunnit maksavat tosi paljon. Minäkin pidän musiikista, mutta soittoharrastuskin maksaa. Yksi ystäväni käy maalauskurssilla. Hän sanoi, että materiaalit ovat todella kalliita. Totta, maalit ja pensselit maksavat paljon nykyään. Luetko paljon kirjoja täällä kirjakaupassa? Luen mielelläni, mutta uudet kirjat ovat kalliita. Onneksi on kirjasto, siellä lukeminen ei maksa mitään. Hyvä idea. Kirjasto on paras paikka kirjafaneille. Entä elokuvat? Käytkö paljon elokuvissa? Haluaisin, mutta lippu maksaa melkein 15 euroa. Minustakin se on liikaa. Katson usein elokuvia kotona. Minäkin joskus katson leffoja netistä, se on halvempaa. Syöttekö usein ulkona kavereiden kanssa? En kovin usein, koska ravintolat ovat tosi kalliita. Joskus kahvila, niin kuin tämä, on mukava poikkeus. Totta, täällä tunnelma on lämmin ja iloinen. Pidätkö lautapeleistä ystävien kanssa? Pidän kyllä, mutta uudet pelit ovat aika hintavia. Onko sinulla jokin edullinen harrastus? Tykkään kävellä luonnossa, se ei maksa mitään.
Välillä piirrän kahvilassa kuten nyt. Kiva idea. Voisin kokeilla piirtämistä itsekin. Ehkä meidän täytyy löytää lisää ilmaisia harrastuksia. Kyllä, voimme jakaa vinkkejä ensi kerralla täällä. On hauskaa puhua tästä kanssasi, Jukka. Samoin kiitos hyvästä seurasta, Anna. Moi Matti, tuntuu, että ruoanlaitto on vaikeaa nykyään. Hei Anna, sama täällä. Ei ole aikaa kokata terveellisesti. Työt vievät paljon aikaa ja olen usein väsynyt arki-iltaisin. Ymmärrän hyvin. Helppo ruoka on usein epäterveellistä. Syön usein valmisruokaa, kuten pasta-annoksia. Mutta tiedän, että se ei ole hyvä ratkaisu pitkällä aikavälillä. Minäkin syön liikaa pizzaa ja leipää nopean ruuan takia. Onkohan jotain helppoa ja terveellistä ruokaa? Kokeilitko koskaan salaattia kanan kanssa? Olen tehnyt joskus. Salaatti on nopea tehdä kyllä. Mutta joskus kaipaan lämmintä ruokaa, varsinkin talvella. Mitä jos valmistaisimme yhdessä keittoa viikonloppuna? Hyvä idea. Keittoa voi syödä monena päivänä. Kyllä, voimme tehdä ison satsin ja lämmittää myöhemmin. Miten olisi kasviskeitto? Se on kevyt ja terveellinen. Se sopii. Mä laitan siihen porkkanaa, perunaa ja sipulia. Laitetaan myös parsakaalia ja vähän herneitä. Herkullista. Oletko hyvä leipomaan tuoretta leipää? En kovin, mutta voin kokeilla. Tuore leipä sopii keiton kanssa. Entäpä nopea aamiainehdotus? Syön usein vain jogurttia. Minä myös. Laitan jogurttiin marjoja ja mysliä. Se kuulostaa hyvältä. Marjat ovat terveellisiä. Olisiko hyvä ostaa viikon ruuat kerralla? Joo, säästää aikaa ja voi suunnitella paremmin ateriat. Voimme kirjoittaa listan yhdessä tänään. Totta kai, kirjoita sinä vihannekset ja minä lihat. Voimme kokeilla uusia reseptejä ensi viikolla. Kyllä, se tekee ruoanlaitosta mielenkiintoisempaa. Ehkä joskus voimme kutsua ystäviä syömäänkin. Olisi hauskaa syödä yhdessä täällä pienessä keittiössä. Vaikka keittiö on pieni, tunnelma on tärkeä. Olet oikeassa. Ruoka ja seura tekevät arjesta paremman. Moikka Jari, mitä sinulle kuuluu tänään? Hei Anna, hyvää kuuluu kiitos. Entä sinulle? Ihan hyvä, on mukava viettää rauhallista iltaa kotona. Samaa mieltä. Tykkäätkö harrastaa jotain yksin? Kyllä, tykkään lukea kirjoja, kun olen yksin. Silloin voin uppoutua tarinoihin rauhassa. Se kuulostaa kivalta. Luetko romaaneja vai tietokirjoja? Luen pääasiassa romaaneja, varsinkin suomalaisia. Minä taas pidän kalastuksesta, kun haluan olla yksin. Ai, kalastatko usein järvellä? Kyllä, käyn usein lahden lähellä kalassa. Kuulostaa rentouttavalta. Tartutko saaliin itse? Joo, usein saan ahvenia ja haukia. Se on rauhoittavaa. Toinen harrastukseni on piirtäminen päivän jälkeen. Pidän siitä, koska voin keskittyä vain omiin ajatuksiin. Oletko käynyt koskaan taidekurssilla? En ole, piirrän vain kotona sohvalla. Minulla on tapana tehdä palapelejä yksin. Ne ovat haastavia ja vievät ajatukset pois arjesta. Palapelit kuulostavat hauskalta. Onko sinulla isoja palapelejä? Kyllä, minulla on 1000 palan palapeli. Vau, siinä riittää tekemistä. Pidätkö muuten musiikin kuuntelusta yksin?
Kyllä, silloin voin kuunnella rauhassa lempibändejäni. Suosikkini on Eppu Normaali. Tuttuko sinulle? Totta kai, heillä on paljon hyviä lauluja. Välillä otan myös aikaa itselleni ja joogaan olohuoneessa. Jooga on varmasti hyvä harrastus yksin. Niin on. Siinä hiljaisuudessa on helppo rentoutua. On mukavaa, että löytyy erilaisia tapoja olla yksin. Kyllä, ja välillä yksinolo tekee vain hyvää mielelle. Olet oikeassa, Anna. Jokaisella on omat tavat rentoutua. Juuri näin. Kiitos kivasta keskustelusta, Jari.